Oli aprillipäivä vuonna 1992. Poikani Jasu vietti sitä katselemalla kauhuelokuvia. No, eihän siinä mitään muuta sitten tapahtunut, kun sitä jätkästä tuli ihan hullu. Tiedätkö mitä se teki? Se pisti naamansa tehosekottimeen, sit se pisti jääkiekkomaskin päähän, mitä se oli nähnyt yhdessä leffassa, mitä se oli kattellut. Sit se alkoi tappaa talon ihmisiä, se tappoi niitä tosi paljon niinku. Ja sitten mä tulin kotiin, mä näin mun muija, eli siis mun pojan äiti, mä lähdin tapettuna, mä näin naapurin mummo tapettuna. Mä näin, siis kaikki oli tapettuna. Niin mä en mitään muuta keksinyt, kun mä tapoin mun poikani. Mä hautasin sen tohon hiekkalaatikkoon. Ja tonne! Ja eihän kytet sitten tietenkään mua uskonut, vaan mä joudun siitä niinku vankilamielisairaalaan 25 vuodessa. Mutta onneksi eilen pääsin vapaaksi, eli nythän me voidaan pitää kunnon vapautumisjuhlat. Kyllä! Hyvä! Mennään sisään, täällä tulee vittu kylmä. Voitais pelata sitä Pilotwingsia. Ai Pilotwingsia? Mä en tiedä, onko se emulaattori toiminnassa näin? Jaa, no niin! Action. Now I'm ready! Action. Ai, ai, ai. Kerros nyt vielä, onko se sun poikas tosiaan 25 vuotta maannut tuolla hiekkalaatikossa? Näin mä oletan, koska kytät sanoi mulle kaikki ne uhrit, paitsi mun poika. Mä oletan, että kukaan ei ole löytänyt kaikkina tänä vuosina. Niin kun, ja se tappoi ne kaikki tyypit. No, niin mä yritin kytille sanoa, mutta vittu ne pitää uskoa. Eikö ne ole mitään ruumista löytänyt vielä? No en mä, ootte sitten nähnyt lehdessä mitään, en mä ainakaan oo vittu nähnyt lehdessä mitään. Mieti jos ei se. No vittu unohdetaan se paska, nyt rypätään! Mitä sä Paavo sanoit äsken? Mieti jos ei se oo kakku. Kato Panasonicki soi. Morjes. Joo, täällä ollaan. Vitu hyvä puhe. Tulkaa tänne vaan kaikki, täällä on bileet, isot bileet, meikä pääsi just linnassa. Eiku siis linnasta niin. Joo. En oo enää linnassa. Ei olla meillä, ei Sauli Mäkisen leipomossa. No nyt toi tota, ei villes, mä tulen. Tuu vaan tällä samalla hissillä, mä pidin tän. Action. Ja helvetin ison perse. Okei, no ota se helvetin ison perse ja tuu tän. Joo. Sä saat, joo. Mun täytyy lähteä paskalle. Ai paskalle? Ja helvetin iso pasa paska. Me rypätään kaikki viinit sinne. Mä muuten pääsin vapaaksi tuona linnasta. No joo, mä huomaan. Vittu mitä paskaa. Tai sit sillä on peräpukamies.
Action. Kuolit. Mä tapuin sut. No niin, lopettihan se huuna. Niin, joo. Vittu, maala ole ihan vitun käynnissä. Hei, piletun paranemaan päin, Joo, okei, okay, lisää jengiä, varmaan tulee ihan vitu hyvää vittua. Jaska Petteri ja Ilpo Maukka. Joo. Automaattiaset. En mä tiedä, mutta meillä on kyllä jo. Nää on valmiiksi ladattuja. No joo. Jätäs vähän. Hei, tuu sisään. Tuu perään. No. Kai sulla on viina. Toi on. Tänne vaan. Kai sulla on viina. Hehe. Joo. Tuu tänne vaan. Otetaan tässä vähän pussia tälle. Vähän pussia tälle. Vittu toi on. Sä tarvit kyllä kodin turvaa. Tää on ihan selkeästi. Paavo on tapettu. Ota siinä. Täällä on murhaaja. Pitää etsiä se ja tapaa se! Vittu! Mene sä tonne. Mä menen tänne. Etitään sen. Jos sä saat sen kiinni, niin tapetaan se. Joo. Vittu, mä tapaan sen ihan vitusti saada. Iskä, mä tulin kotiin! Moikka, mitä sä Mä sain sen paskiaisen. Oliko tää oikea jätkä, hei? Saiko tän tappaa? Se oli mun toinen poika. No okei. Okay. No sori, tää meni mun piikkiin. Toinen poika. Mä sain sen silloin, kun mä olin vankilassa. Mä panin sen äiteen just silloin, ennen kuin mä joudun linnaan. Mä en ollut ikinä nähnyt sitä kunnolla. Tää on 15% alennus tästä pyssystä. Okei. Okay. Se hyvä diin. No niin, etitään se runkku, joka tappaa joo. Täällä jengi. Okei. Okay. Onks sä mun poika Jasu? Vastaa! Joo! Sä tapoit mut 25 vuotta sitten, isä! Mutta tällä kertaa mä tapaan sut! Kusipää! Okei, okay. En mä tarvi asetta. Mä en tarvi poikaa. Mä tapasin niin! Ai! Ai! Puski sua kasse, vittu! Noni, onks sä valmis? Kohtaa näites helvetissä! Vittu, Van Damme! Double Impact! Hyvää yötä! Heippa! Vittu, ota sit osun, vittu! Action. Ja Jasoni häipyi näkyvistä eikä kukaan enää kuullut hänestä mitään enää 25 vuoteen.
Do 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 do